Hei, tää savua. Hei, savua! Joku palaa tää. Ulos kaikki! Hei kaveri, lähdetään ulos. Tule. Kuski hei! Hei, tule palaa auto. Äkkiä pihalle vaan. Tulee savua kovasti. Mä haen mun lompakko. Ei nyt tehdä tonne. Mulla jäi lompakko, mä käyn hakee Ei sä tukeudu tonne, jos sä meet tonne. Mä käyn vielä hakee sen. Ei sä tukeudut sinne ulos. No niin, ja julistetaan rasti päättyneeksi. Annan teille tässä nyt seuraavaksi palautteen. 2 pistettä. Reagoitte välittömästi savuun, hienoa. Ja otitte myös välittömästi huomioon avustettavat. Löysitte nopeasti reitin ulos. Siitä myös 2 pistettä. Suljitte ovet perässänne, loistavaa, myös siitä 2 pistettä. Kokoonnuitte oikeaoppisesti tähän etäälle tuosta kulkuneuvosta, siitäkin 2 pistettä. Ja toimintanne oli kauttaaltaan määrätietoista ja suunniteltua. Estitte myös avustettavia palaamasta sisälle, joten kokonaispisteenne ovat 13/13. Yes! Hieno suoritus. Katso mitä kaveri tekee. Jumalauta savua. Oi! Tuli liekki. Hei, pysykää sisällä! Rappukäymässä savua! Vähän tää lelu toi. Tuomas, onko ihmisiä sisällä? Onko tietoa? Ei tiedä. Apua! Palaako siellä vielä? Ei palaa tässä. Okei. Parvekkeella takapuolella yksi ihminen Joo, käskin pysyä siellä. Missä kerroksessa? Toinen kerros. Joo, eli täällä on toisessa kerroksessa ihminen. Yksi ainakin, muista ei ole tietoa vielä. Eli apu on tulossa. Okei. Mä menen sanoa sille tyypille, että siellä apua on tulossa. Joo. Joo, eli hän on vielä täällä parvekkeella. Apua on tulossa, että pysyy parvekkeella, niin ohjataan heidät tänne sitten. Hyvä. Joo, eli hän on vielä tuolla parvekkeella, niin käski hänen pysyä siellä. Eli lähetätte apua tulemaan. Ja voi sulkea puhelimen. Kiitos, hei. Joo, eli mun kaverit koitti alkusammuttaa ja täällä on nyt ihmisiä parvekkeella. Musta ei ole tietoa. Tulipalo on tuolla rakennuksen toisella puolella ja se on ilmeisesti sammutettu nyt ainakin tämä palo. Siellä on. Ei ole tietoa, onko rakennuksessa muita ihmisiä. Mitä? Oi ihan rauhassa, me otetaan se tali sen äkkiä sitten tää talokalaa. No niin, otetaan tilanne poikki tähän. Palautetta tästä teidän suorituksesta, niin teidän työjako tässä suorituksessa, niin se oli järkevä. Kullakin oli hyvä, selkeä tehtävä. Siitä 2 pistettä. Varoititte naapureita tässä etupuolella, että vähän havahtuu, että rappukäytös palaa. Ja Jukka kiersi rakennukseen ja huomioi siellä olevan ihmisen ja tuli kertoa siitä saman tien Annalle. Sitten alkusammutus meni hyvin. Löysitte toimivan sammuttimen. Opastus oli hyvä. Palokunta löysi nopeasti kohteeseen ja toiminta niin se oli määrätietoista ja turvallista. Kukaan ei mennyt savuuseen rappukäytävään hortoilemaan. Hyvä suoritus. Yeah. Hienosti. Ja teille täydet pisteet, 12 pistettä 12. Oh, niin. Täällä on kolari. Kolari. Tuolla on ihminen ainakin yksi. Onko se minkä näköinen? Joo, mä Mä otan tämän vaikka. Mä soitan hätäkeskukseen. Okei. Hei, oot sä hereillä? Mä vien kolmion tonne. Moi. Oot sä hereillä?
Halo. Tuomas Lintula päivää. Täällä on sattunut liikenneonnettomuus. Liikenneonnettomuus Pielaveden tien ja Nilsiänkadun risteyksessä. Kuulet? Halo. Olette matkalla, asia selvä. Tuomas, tää toinen hengittää. Toinen potilaista hengittää. On tajuton. Tajuton. Tuolla on toinenkin potilas. Hengittääkö? Hengittää. Toinen potilaistakin myös hengittää. Jää sä tän tykö, mä menen Joo. laittamaan tuon 3. Pitäis tulla muutaman minuutin päästä. Mä menen ohjaa. Kyllä. Halo. Tajuton, mutta hengittää. Joo, täällä sama. Onks niitä yksi siellä? Kyllä. Okei. Se on varmaan tuo toisen kuski. Todennäköisesti. Onks se Janne Miina? Ohjaamassa liikennettä. Okei. No niin joukkue, erittäin hyvä suoritus. Hyvin huomasitte, että on liikenneonnettomuus. Tulitte paikalle ja heti rupesitte toimimaan, tuli selkeä johtajuus siihen. Heti huomattiin ensimmäinen potilas. Hengitystiet aukastiin, eli käännettiin pää ylös, mikä on erittäin tärkeää. Sitten lähdettiin varoituskolmioon viemään, huomioitiin heti toisen kastan liikenne. Ja ajoneuvon turvalaitteet huomioitiin hyvin, kukaan ei mennyt ohjauspyörä eikä potilaan väliin. Ja potilas tosiaan löytyi, kylykasento saatiin ja molempia potilaita tarkkailtiin koko ajan, eli loistava suoritus. Työjako oli selkeä, johtajuus löytyi yksi, joka vastasi liikenteestä ja sitten löytyi, joka tavallaan aloitti sen pelastustoiminnan. Palokunnan opastaminen oli ihan erittäin hyvä ja aika alle 6 minuuttia, eli noin 3 minuuttia yli tässä. Mallisuoritus 12 pistettä 12. Yes. Hyvä. Noin, yes. Hyvä. Hyvä. Jari, hei. Moro. Hei, Markas, silloin Jari, mikä on Jarilla hätänä? kärähtänyt tuo. Mä soitan Mikä hätäpuhelun. siinä on? Soita sä hätäpuhelun. Tuo on kärähtänyt, ei, älä koske se. Pielaveden katu 2. Tarvittais ambulanssi. Täällä on todennäköisesti sähkötapaturma käynyt. Tapaturma potilas. Potilas ei hengitä. Ota Jari Joo, hän on eloton. Elvytys on aloitettu ja ambulanssi takia voidaan. Laske sitten lopussa. Kaaka, kaako, kaane, kaavi, kaaku, kaase, kaakasi, kaavisi, 30. Tässä meni vähän huonosti. Kaako, kaane, kaavi, kaaku, kaase, kaakasi, kaavisi, 30. Sano sitten jos väsyttää, niin vaihdat. Joo. Kaavisi, 30. Hei, morjesta. Ensihoidosta. Hei, Meillä on tää elvytys käynyt. Okei. jatketaanko elvytystä vai tutkaa? Me otetaan tää No tilanne. niin, hyvä. Okei. Hyvä, kiitos. Eli Jari oli ilmeisesti koskenut johonkin tuommoiseen sähkölaitteeseen, mistä oli saanut sähköiskusta. Se on tuolla nurkassa. Joo. Okei. Joo, sehän oli ihan täys mallisuoritus. Tehtiin selkeä työajalla, se oli määrätietoista. Huomioitte jännittäisi työkalu, poistitte sen riskin. Siirsitte potilaan parempaa paikkaa ja aloitte heti elvytyksen ilman viiveettä. Hätäpuhelu soitettiin ja järjestettiin opastus ambulanssihenkilökunnalle. Ja elvytystä jatkettiin suurin piirtein 2 minuutin jaksoissa ja painelia vaihdettiin aina välillä. Ja elvytystä jatkettiin, kunnes ensihoitajat antoi luvan. Täydet pisteet 12/12. No niin. No niin, viimeinen rasti numero 5. Tehtävä on sen mukaan, että seuraavana kuuletta ääne ja sen jälkeen toiminta sen mukaisesti. Ääni lähtee tästä. Hei, Ei, se on vaan näin. sisään. Onko siitä mitään? Joo. Radiosta ei ainakaan vielä tule mitään.
sisätiloihin sulkemaan ovet ja ikkunat sekä ilmanvaihto. Lisätietoja hetken kuluttua. Otetaan palautetta tähän saman tien. Niin se oli hyvä suoritus. Välitön siirtyminen. Joku mainitti saman, että se on vaaramerkki. Sisälle. Ensimmäisenä radio päälle. Tärkein. Kuunnellaan mitä siellä sanotaan. Sen jälkeen osa jo alkoi muisti varmaan, niin laittaa ikkunoita, ilmanvaihtoja kiinni. Sen jälkeen kuunneltiin radiosta lisäohjeita, sieltä tuli ohjeet, tarkistettiin vielä, että on tehty, tarkistettiin ovet. Se on täydellinen suoritus 12/12. Okei, yes. No niin, viimeinen. Kätsi henki. Kyllä.